Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola, we understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon. Matkaamaan kotimaahan. Mutta hei, nyt tosiaan on paikalliskamppailu. Nämä joukkueet ei matkaa kovinkaan pitkälle, kun lähtevät sitten tämän ottelun jälkeen kotia, koska GBK-yhdistelmäjoukkue siis tänään kohtaa KPV:n tässä B-tyttöjen finaalissa. Ja hyvät asetelmat, tasaiset joukkueet, vahvat maalivahdit, hyvin valmennetut joukkueet, ja jotka vastakkain taistelevat, ja hehän kohtasivat jo yhdessä ottelussa tässä Kokkola-kapin aikana ja ovat varmaan kohdanneet kyllä uransa aikana monta kertaa, kun tästä samasta kaupungista tulevat, niin KPV voitti tuon perjantain ottelun täällä keskuskentällä silloin 10:ltä pelattavassa ottelussa 1-0. Ja tänään sitten finaali, grande final, ja siinä pelataan sitten 30 minuuttia. 2x30 minuuttia tuo ottelu. Ja kohta mennään katsomaan sitten, minkälaisilla kokoonpanoilla tähän otteluun lähdetään. GBK, yhdistelmäjoukkue B-tytöt. Tänään, oi oi, onpas paljon katsojia siellä lähikuvissa. Kannustusta löytyi tuossa edellisessäkin ottelussa, joka pelattiin. Ja tänään varmasti sitten tähän kotiotteluun tulee enemmän porukkaa, koska täällä on monella joukkueella kotiyleisö, tai monella siis molemmilla joukkueella kotiyleisö paikalla ja näin. GBK-joukkue tänään siis, Granlund Viivi, mainioita torjuntoja esittänyt koko tämän turnauksen ajan, niin hän laittaa maalissa ja lämmittelee jo siellä sinisessä torjunta-asussaan. Ja sitten koko GBK-joukkue seuraavan kokoonpanon myötä. Numero 2, Luvisa Lilrank. 4, Mua Boström. 5, Anette Huhtala. 6, Emma Chelström. 7, Aino Haasala. 9, Petra Puolitaival. 10, Sara Stenman. 12, Venla Lehmuskallio. 13, Ella Tuikkanen. 15, Nanna Uusitalo. 16, Adele Pihlajakangas. 17, Oona Westman. 22, Emeli Mulander. 23, Silja Airola. 24, Jenna Tunkkari. 25, Sanni Ojala. 27, Ella Ylikangas. 33, Enni Isosaari. 34, Iisa Uotinen. 76, Ella Niemi. 91, Kaila Rajala. Ja 99 siis. Wayne Gretzkin pelinumerolla selästään pelaa Helmi Ylikangas. Siinä siis GBK:n yhdistelmäjoukkue B-tytöt. Siinä sitten KPV:n joukkue myös valmistautuu. Hyvät lämmöt alle. Tänään maalilla aloittaa Oona Mattila numerolla 22. Hyvä maalivahti myös. Siinä KPV:n viimeisenä vahtina maalin suulla. Joten kaksi vahvaa maalivahtia tänään, kun Viivi Granlund ja Oona Mattila.
ovat omissa päissään siellä torjuntatehtävissä. KPV tänään joukkue näin. 6 Josefina Ahlqvist, 7 Ellen Ainasoja, 10 Pinja Hertteli, 11 Hanna Brandt, 13 Mirjami Rinne, 17 Vilma Nyberg, 19 Nea Möller, 20 Sofia Haakana, 21 Tuuli Holström, 24 Ebba Kronholm, 26 Milja Ojala, 28 Nea Huistinoja, 37 Anniina Tresk, 44 Venla Isokoski, 49 Ada-Sofia Hotakainen sekä 53 Ella Vapola. Siinä siis joukkueet, jotka tänään ovat muutamia poisjääntejä molemmissa joukkueissa, joten tuossa nyt lista, jotka ovat paikalla ja tuomarikin on valmiudessa astelemaan tuomio paikalleen. Listat vain sieltä paperille ja menoksi. KPVhän voitti tosiaan lohkonsa, tai tämän A-lohkon, ja pelasi kyllä upean turnauksen tähän päivään asti. Ei tosiaan tappion tappioa koko turnauksen ajan. GBK sitten sijoittuu kolmanneksi tuossa alkulohkossa. 5 ottelua, 2 voittoa, 1 tasapeli ja 2 häviöä. 7 pistettä tosiaan GBK pystyi keräämään tuossa omassa lohkossaan. KPV:llä puhtaat 15. Sitten LBK sijoittui neljänneksi tuossa lohkossa ja toiseksi sitten FK Ytenis, liettualaisjoukkue. Ja tosiaan kaksijohtelu on käynnistynyt ja on varmaan jo pelattu, mutta sitä ei vielä tuloslistoilta taida löytyä. Ei tarvitse tulla auringon. Se on alkanut jo vähän aikaisemmin. Ei vielä ole ilmoitettu sitä. Se on alkanut 9.10, joten se on kyllä pelattu. Siinä KPV-maalivahti Oona Mattila oli hyvällä mielellä tuossa ennen ottelua, kun kävin jututtamassa. Ja todella rennon oloinen oli kyllä KPV-maalivahti. Että, ja samoin GBK:lla oltiin, mutta siinä en ehtinyt pelaajia jututtaa, vaan pelkkiä johdon valmennusta ja johtoa. Siinä GBK sitten pikkuhiljaa valuu kentälle. Tosiaan KPV on jo valmiina siellä omassa kenttämuodostelmassaan. GBK:lla kestää hieman. Tässä vähän venyy tämä ottelun alku. Kolmehan peliä täällä pelataan. Tai pelattiin keskuskentällä tänään, mutta on tämän jälkeen sitten nähty tälle päivälle. Ei finaaleja enää tämän jälkeen, joten voittajajoukkue saa sitten ihan tosissaan täällä jäädä juhlimaan, kun se alkaa jossain vaiheessa. Nyt on GBK:kin valmis, joten joo, kyllä tää ihan 2 minuuttia myöhässä lähtee käyntiin, mutta ei siinä suurta varmasti ongelmaa ole. Ja lämpöäkin Kokkolassa riittää, 21 astetta ainakin, ja teikkaus on käynnissä. Ja siellä nähdään molempien joukkueiden kapteenit, KPV:n Ellen Ainasoja ja GBK:n Emma Källström olivat tuossa kapteenin ominaisuudessa. Emma Källström ja Ellen Ainasoja. Saadaan vielä tuomarikin oikeaan kohtaan, niin saadaan ottelu käyntiin. Onnea matkaan! KPV GBK. Paras voittakoon tänään tässä vanhimpien ikäluokkien meetyttöjen finaalissa. Mattila ja Granlund on valmiita, joten nyt lähtee käyntiin tosiaan 20 minuuttia myöhässä, mutta hyvä kun lähtee, ja näin lähtee myöskin ensimmäinen hyökkäys käyntiin. Rinne juoksee pallon perään, mutta ensimmäinen pallo menee sivuoreja heiloksi. Mä käyn katsomassa vähän, mitä tuomari käy infoamassa tuolla. Joo, käy siellä infoamassa tuomari tosiaan katsomoa ja pyytää varmaan vähän rauhaa sinne, ettei niin. En kyllä kuullut, että siellä olisi ollut mitään suurta huudahtelua, mutta että
halusin vähän rauhoittaa tuon. Ei, mutta näin. Vittu veikkaas liian. Katso, en tiedä mitä siellä tapahtui. Ja näin lähtee Graalun, niin avaus menee kuitenkin sieltä sivurajasta yli. Sivuraja heitto ja GBK heittämään. Adele Pihlajakangas. Pihlajakangas heittää. Tappalupalon itselleen. Ja tosiaan numero 21 piti olla tänään poissa, mutta näyttää kyllä olevan GBK on Jonna Mensako on paikalla, joten mennään sillä, että Mensako on siellä paikalla ja juurikin nyt saa pelattua sinne pallon itselleen, mutta ei ehdi saada sitä haltuun. Jonna Mensako taitaa olla kyllä tuo numero 21, niin kuin myös täällä lukee. Valmennus oli vaan sitä mieltä, tai johto. Joukkuejohtaja oli sitä mieltä, että hän ei olisi tänään mukana. Katsotaan tuolta vielä. Ei vaan, se on Niemi. Erika Niemi tosiaan on pelannut tuolla numerolla 21. Se on vaihtunut. Merkataan se tuonne. Eli Erika Niemi, GBK:sta tuttu pelaaja jo tähän vaiheeseen. Pitkä ura hänelläkin jo GBK:ssa takana. Niin merkataan hänet pelaamaan numerolla 21, eikä 76. Hyvä juttu. Näin. Tässä voi olla muutamia numeroita väärin tosiaan, kun on tuore lista tuolla. Mensako, joo. Näin, kyllä. Näin lähdetään sitten vaparilla seuraavaa tilannetta menemään. Airola pallon kanssa, GBK vapaari sieltä lähtee. Hyvin kuitenkin KPV tulee katkoon. GBK voittaa itsellensä pallon. Ehkä voisi sanoa, että KPV olisi hitusen ennakkosuosikki, mutta toisista ositasoiset joukkueet tässä kyllä pelaa vastakkain, että en voi kyllä sanoa kumpi lopulta sitten se ennakkosuosikki on. Pihlajakangas. Niemi. Ella Niemi irtoaa sieltä reippaasti helposti ja suojaa palloa ja tiputtaa siihen Pihlajakankaalle. Pihlajakangas rakentelee Niemen kanssa, nyt menee kuitenkin hieman pieneksi ja sivurajaheitto vaihtaa suuntaan Milja Ojala heittämään. Milja Ojala heittää alas sinne puolustuslinjaan. Kjellström ja kumppanit siellä vartioi tuota 16 aluetta. Ja nyt pääsee hyvään juoksuun Teeman Saara. Ei vaan kymppipaidalla pelaava Hertteli. Hertteli! Ja menee kulmaksi. Kyllä vain. Hieno nousu taas Pinja Hertteliltä. Näitä nähtiin tuossa edellisestä striimatussa ottelussa, jossa Hertteli pelasi ja teki hyviä juoksuja. Ja nyt vetokin ottaa kuitenkin kimmokkeen GBK-pelaajasta. Sieltä vielä pallon haku. Ehkä näissä finaaleissa voisi olla pallotyttöjä tai pallopoikia. Aikuiset vois hoitaa nämä. Vanhemmat vaan sinne kentän päätyy ja hakemaan palloja. Siinä hienot sotamaalaukset naamallaan juokseva Ellen Ainasoja. KPV-kapteeni valmiudessa. Kädet ylös, kaksi kappaletta. Ja sieltä tulee pallo takatolppaa kohden. Hyvin pelattavaksi kyllä. Se tulee, mutta ei ratkaisu. Aho Takainen. Aho Takainen alakertaan lähtee viemään palloa ja rauhoittaa tilannetta. Näin joutuu kuitenkin Vilma Nyväri toteamaan paitsion ja GBK:lle vapari. Näin GBK tehtailee hyökkäystä. Kjellström yltee, mutta hyvin KPV pitää tuo linjan tiiviinä. Ja näin GBK:kin. Hyvä peliä molemmilta myöskin tämä pelin rakentelu, ei mitään hosumista vain. Käyttävät reippaasti alakertaa ja Granlund sinne vasempaan. Oikeaan laitaan hyökkäystulosta katsottuna Pihlajakankaalle Granlund uudestaan. Viivi Granlund pelasi kyllä upean
ottelun edellisessäkin on ottelussa, jota katsottiin täällä ja teki kyllä torjuntoja ja enempi ja vähempi. GVK alakerran kautta rakentelee siellä, mutta KPV tuottaa nyt 3-4 pelaajan prässiä siinä ja se tuottaa hyvää tulosta. Systemaattinen prässi. Hertteli on nyt boksissa. Pääseekö vetään? On vähän kiire, mutta nyt pääsee Pinja Hertteli kyllä tilanteeseen, mutta ei saa vetoa aikaiseksi. 5 metrin päähän pääsee maalista. Ei kuitenkaan vielä. Pinja Hertteli tässä. Ehkä kuuma pelaaja tässä vaiheessa voidaan todeta. Voisi olla se maalin sylkiä tänään. Pinja Hertteli. Aina Soja jälleen kerran kulma lipulla. Takatolpalle tulee ja pusku myöskin, mutta uutta kulmaa pukkaa sieltä. Sieltä saa KPV:n vapolla päänsä väliin, mutta ei ihan maalin asti mene tuo. Joo, vapolla pääsee puskemaan ja jatkopallo olisi tarjolla, mutta nyt tulee sitten tämä seuraava kulma. Pelataan pitkänä. Ja sieltä tulee Pertteli! Saa vastapalloa heti. Kostituksen palloa, mutta maalin edessä vartioi Vivi Granlund. Häntä ei voi tässä unohtaa. Vivi Granlund nappaa pallon. Ja hyviä avauksia kyllä tekee. Niemi hyvin blokkaa tässä. Keskikentällä riistää pallon, mutta vapolla tulee hätiin. Aina Soja rakentaa nyt oikealle laidalle. Siinä taitaa kaatua nyt sitten KPV:n Nyberi, mutta GBK lähtee vastahyökkäykseen. Ella Niemi olisi vapaana laidassa ja sinne ihan upeasti pelataan painottamalle laidalle ristipallolla. Ja nyt olisi seinäpaikka siitä. Ei ehdi kuitenkaan. KPV:n Sofia Haakana tulee tähän katkoon. Ja nyt ollaan toisessa päässä. Ella Niemi. Jalkapalloperheestä on Ella Niemi. Taitaa olla tämä perhe ihan täynnä jalkapalloilijoita. Ja kulmalipulle menee GBK puolestaan nyt. Äsken oli KPV:lle pari kulmaa tarjolla. Nanna Uusitalo, erikoistilanne nainen tai tyttö. Tässä on vähän vaikea päättää kumpaa. Kumpaa nimitystä käytetään kuin B-tytöt, mutta monet on jo rupeaa olemaan naisen iässä. Siellä pallo pomppii boksissa, mutta ei vielä löydä sieltä vetopaikkaa GBK. Sitten menettää vaarallisesti pallon GBK keskiympyrässä. Hertteli lähtee haastamaan. Hertteli etenee jälleen Vikkelän tahtiin. Pallo kuitenkin jää. Sen hakee vielä mukaansa Pinja Hertteli ja Vapolalle sinne. Hyvin linjan väli haetaan. Vapola ottaa mukaan vielä rinteen. Mirjami Rinne vetää. Kuitenkaan ei saa vaikeasta paikasta suunnattua palloa maaliin. Siinä sen verran on häiritty pelaaja. Tässä aina Soja juoksee ja Rinne. Tässä nähdään tämä vaikeasta paikasta. Rinne tuohon tulee. Vivi Granlund valmistautuu maalipotkuun ja juuri tuonne maalin taakse olisi hyvä saada joku pallonnoutaja. Niemi. Okei, sieltä vielä. Pelat alakerran kautta. Sitten lähtee prässi. Ja prässi tuottaa hyvän tuloksen myös. KPV rakentelee nyt. Aina Soja. Aina Soja. Hertelillä. Ja nyt olisi Hertelillä paikka. Ja Hertelin sijoittaa pallon maaliin. Pinja Hertteli. Aina Soja. Vapola. Ja kumppanit siirtävät KPV:n 1-0 johtoon, kun 10 pelattuna. Pinja Hertteli on ollut se nälkäinen pelaaja tuossa koko ajan kärkkymässä palloja. Siihen hyvin.
upea suoritus Pinja Hertteliltä ja siinä oli myöskin muu joukkue hyvin osaisena. Tämä oli todella vaikea paikka GBK:n Viivi Granlundille, kun tuosta aika hyvältä etäisyydeltä pääsee Pinja Hertteli vetoon. P-poikien finaalia pranssina. Tää on mitään P-tyttöjä. Vapari. Ei tää oikeesti enää mitään. Tuosta nyt sitten KPV:lle. Mitä ei kun olla käsin? Aina soja. Siis se kilipasi. Oikeaan laitaan. Eikä oo, mulla on käsi tuossa oikein. Siellä Möller menetään nyt pallon kuitenkin GBK:lle ja GBK nousee. Möller tulee takaisin puolustamaan. Ja sitten purkupallo. Ja tuu kuitenkin GBK:n pelaajille. Anni Ojala tosiaan siellä numerolla 25. Hertteli noutaa palloa. Ja näin hyvin rauhoittaa tilannetta Oona Mattilalle. Oona Mattila. No se on nyt 0-8. Syöttää viereen. Ei oo mitään muuta. Pääseekö Vapolla tähän palloon? Pääsee! Liian on voimakas syöttö tämä seuraava. Pistelee Mirjami Rinne päätään. Ei ollut tyytyväinen tuohon suoritukseen, mutta tilanteet jatkuu. Hertteli menettää pallon huonon kosketuksen takia. Sitten GBK menettää taas pallon seuraavana, kun Hertteli tulee ja nappaa takaisin pelivälineen. Aina soja lähtee vetään kaukaa. Ja nyt tämä pallo tyttää sinne maalin taakse tai pallonaista. Joku vanhempi sinne, ettei Viivi Graalun, niin tarvii juosta joka kerta tuonne hakemaan palloa. Toisessa päässä on parempi tilanne kuin tuolla katsomo, niin siellä on aina joku, joka voi hakea palloa, mutta tämä GBK-maali on kyllä avarassa paikassa. Sieltä joku katsomasta nyt pallo vanhemmaksi ottamaan palloja kiinni, niin Granlun saa keskittyä tuohon torjuntatehtävään. Hyvin nähtee nyt GBK nopea hyökkäys sieltä. Huhtala numerolla 5 on todella nopea juoksujalkainen pelaaja, mutta on. Nyt on KPV ryhmittynyt hyvin tuon keskustan. Sinne ei nyt ole GBK:lla paljonkaan asiaa. Vapola. Ja sitten laitaan. Numero 26 on myöskin tässä. Milja Ojala tulee juurikin heittämään. Ojala löytää Herttelin. Eli Ojala vastaan Niemi. Niemi voittaa tämän kamppailun. Mukana olisi myös Huhtala. Huhtala pallon saa. Nyt katsotaan mitä Huhtala pystyy tässä tekemään. Siellä Huhtala ja Kjellström suunnittelee seuraavaa iskua. Sitten tulee GBK:n Pihla ja Kangas. Pihlajakangas etenee, päätyyn asti, pääseekö vetoon? Hyvin, sieltä harhauttaa ensimmäisen haasteen. Nyt GBK:kin näyttää piristymisen merkkejä ja hyökkää tänne katsomon puoleiseen päätyyn. Mä kannattaa hyvää jalkapalloa. GBK pääsee kulmaan. Ja sinne juoksee tuttuun tapaan Iisa Uotinen. Ja niin kuin kuulette, kyllä täällä yleisö on ja aika paljonkin. GBK:n kannattajat huutavat maalia tässä nyt ainakin. Sieltä lähtee, mutta KPV on ensimmäisenä pallossa. GBK saa kuitenkin paluu pallon vielä. Ja isku lähtee ja veto sieltä kauempaakin. Tällä vaan ei ole vielä osoitetta tällä vedolla. Hyvä veto kuitenkin Sanni Ojalalta. Siinä pelaa hienosti takaviistoon tuon pallon. GBK on Niemi. KPV lähtee alakerrastaan nousuun. Eteenpäin. Sieltä pystyy etenemään puolustuksen 24. Joka on siis Ebba Kronholm.
ja nyt sivuria heitto GBK:lle Ella Tuikkanen. Ja sieltä vaihtaa koko ajan myöskin kentän ja kuvan ulkopuolelta. Niin GBK kuin KPV ja uusia nimiä on tullut jo monenkin otteeseen kentälle. Uusi sivura ja heitto GBK:lle. Huhtala tulee vastaan siitä, mutta menettää pallon. Sillä on kuitenkin Chelsea avaus. Mendi, Maalisa, Thiago Silva, Chaloba, Tokkanen, Abis, Chelsea. KPV:n sivuria heitto. Pitkä leiskautus sinne ja GBK pelaa Mimi Granlundin kautta. Sivurea heitto GBK:lle. Lehmuskallio. Tulee kai siihen heittämään. GBK pitää nyt itsellään palloa. Keskiympyrään kuitenkin tulee suoraan Holmströmille. Ja sitten käytetään maalivahdilla, joka on Oona Mattila. Ahlqvist. Laidasta juoksee Ojala ja Ojalaa myös haetaan täällä pitkällä pallolla. Ojala saa tuossa ojattua, saa ja itselleen vielä pallon eteen pelatuksi. Käy kuitenkin päädystä yli. No käy. Käy. Sen takia täällä on tänään 3 tuomaria. Joten kaikki menee oikein ja hyvin. Hyvin oikein tästä, kun finaalia pelataan oikeudenmukaisesti ja oikeanoppisesti. Taistelu jatkuu, KPV. Siellä suojaa Venla Isokoski palloa ja saa jatkettua vielä. Pinja Hertteli olisi valmiudessa siellä, mutta veto on hyvä myöskin sieltä nousevalla. Hyökkääjällä tuo veto. Tuossa numero 49, Aada-Sofia Hotakainen. Hyvä veto kyllä. Hotakainenkin on tullut kentälle tuosta jossakin vaiheessa. Ellen Ainasoja. Kulmalipulla takatolpalle tulee ihan hyvän näköinen pallo. Ja Isokoski! Ja ottaa vielä kimmokkeen, mutta ei kuitenkaan osu Viivi Granlundin vartioimaan maaliin. Kjellström. Ensimmäisenä pallo on KPV. Holmström rauhoittaa alakertaan pallon. Kronholm Ebba taas pitkällä pallolla hakee sieltä Hotakaista. GBK on Tuikkanen kuitenkin hyvin puolustaa, pitää selustansa siellä. Hotakainen vastaan Tuikkanen. Ja sieltä puuttuu myöskin linja avustava tuomari. Ja käykö vapaariin nyt sitten matka? Tässä nähdään tuo. Joo. Siinä tulee kovaa GBK:n kaksikko. Vapari KPV:lle. Hyvästä paikasta. Ja Ainasoja on erikoistilanne nainen tänään. Ellen Ainasoja, kapteeni. Tekee kulmat ja vaparit upeaan tyyliin. Kapteenin nauha loistaa kädessä. Sieltä tulee hyvä keskitys. Hotakainen ei pääse kuitenkaan puskemaan hänet. Siinä hyvin vartioidaan. Isokoski taistelee pallon omilleen. Niemi on kuitenkin eri mieltä. Pallo kuitenkin KPV:lle tämän tilanteen jälkeen. Kronholm ottaa tyhjät pois. Tähän tulee katkoa kuitenkin hyvin GBK. Pallo on vaikeasti pelattavissa, mutta kuitenkin onnistuu GBK sieltä painimaan eteenpäin. Granlund on valmiina. Hotakainen lähtee
sinne prässäämään. Pallo on jo GBK:lla. Vielä 10 minuuttia ensimmäistä jaksoa. Holström. GBK saa vielä pidettyä pallon. Chelström ruokkii sinne syvyyteen puolitaival. Petra on valmiudessa, mutta pitkä on pallo ja menee sivurajasta yli. KPV saa itselleen sivurajaheiton. Hyvin on yleisöä tänään täällä keskuskentällä seuraamassa tätä viimeistä finaalia, joka pelataan tänään täällä keskuskentällä. Ojala. Mattila. Mattila on siis maalivahti. Oona Mattila. Ja näin lähtee vastahyökkäys nopea sellainen. Ainakin yrittää lähteä käyntiin puolitaivalla. Nappaa pallon. KPV putsaa pallon keskialueelle. Brandt. KPV rakentelee tasalla kerran kautta rauhallisesti. Pysty pallo. Ja sitten KPV saa vielä tuomarinkin ohitettua tuolla pallollaan vaikeasti. Siellä tuomari on melkein välissä ja edessäkin jopa ehkä vähän. EBK nyt kääntää suuntaa. Lyhyeksi kuitenkin jää. Ja sivuraja heitto Kokkolan pallopeikoille. Milja Ojala tässä kuvassa. Ja heitto lähtee alaviistoon Ahlqvistille. Nousu on hyviä palloja kyllä jaettavissa sieltä alakerrasta. Chelström Huhtalalle halkkakee palloa, mutta siellä on myöskin Niemi. Mutta vastaan tulee Oona Mattila ja putsaa reippaasti pallon sivureasta yli. Tässä Oona Mattila. Vahva maalivahti. Siellä pitää käydä hakemassa nyt palloa ihan katsomasta asti. Mua Boström heittämään GBK:n palloa. Ja sieltä nyt vaihtaa myös taas GBK:lle. Tulee uusi pelaaja kehiin. Ylikangas meni vaihtoon ja kentälle juoksi 17 Oona Westman. KPV tehtailee taas nopea vastahyökkäystä. Ja nyt vähän rikkoo, eikä niin vähänkään. Kovaa tulee tilanteeseen Ella Tuikkanen. Tuikkanen saa myös pienen puhuttelun. Ja hymyissä suin Tuikkanen tuota katsoo ja huomaa itsekin, että tuli vähän turhan kovaa tilanteeseen. Voimaa on kyllä Ella Tuikkasessa. Ellen Ainaisoja saa Mattilan mukaan. Ahlqvist ottaa hyvin mukaan siitä numerolla 49 pelaavan Ada Sofia Hotakaisen. Ja KPV pyörittää jälleen huistinoja sinne laitaan Isokoskelle. Venla Isokoski numero 44 tuolla hyökkäyssuunnassa. Nyt rikkoo KPV ja Ainasoja ja sitten vapaari GBK:lle. GBK:n erikoistilanteita ja muita palloja laittava Ella Tuikkanen ja Pihlajakangas. Boström etenee, mukana on Ella Niemi. Boström kuitenkin tulee hyvin. Pallo karkkaa. Eikö saa pidettyä vielä pallon pelattavissa? Kyllä saa. Hyvin kyllä tuli Boström tuohon. Seinää pelaa upeasti tästä KPV ja pallo pysyy. Nyt ei pysy. Nyt menee sivurajasta yli. Loppujen lopuksi. Ja muu on Boström. Kaikki laittaa käden ylös tuossa ja tuomari saa tehdä sitten lopullisen päätöksen.
Sivurea heitto KPV:lle. Ojala. Hyvin tulee siinä Nyberg vastaan. Nyberg. Ja taas alakerran kautta tuttuun tapaan KPV Kruunholme. Oikeaan laitaan Isokoski. Isokoski etenee hyvin. Ja keskitys. Kuitenkin GBK putsaa tämän ja menee jopa sivureasta vain yli. Hyvä purkupallo sinne sivurajan yli. Isokoski. GBK tulee katkoon. Kjellström etenee ja ottaa mukaan siitä vielä lopunkin joukkueen. Hyvin nyt GBK. Se oli vaan pallon liikuttelua. Boström. Hyvin nousee taas pallon kanssa. Boström tipauttaa siihen alas numerolla 17, joka on Anna Westman. Aina Soja hakee Hotakaista. Hotakainen taistelee Tuikkasta vastaan ja nyt pääsee Nyberg etenemään. Tuleeko sitten veto sieltä? Tulee veto ja Nyberg vetää. Vilma Nyberg saa veton aikaiseksi aivan tuosta vitosen viivan edestä, mutta Granlund saa tuosta hyvän torjunnan taas. Niemi. Mukana on myös Huhtala. Niemi nousee. Ohittaa länkistä sieltä upeasti. Ja sitten paikalle saapuu 24. Ebba Kruunholm. Hyvin Ella Niemi näki siinä tilaisuuden pistää puikot. Siinä Ella Niemi, joka pelaa tänään numerona 21. Jonna Mensakov tosiaan oli merkattu aikaisemmin tuolle numerolle, mutta hän ei ole tänään mukana. 3 poissaoloa on ainakin GBK:lla ja vähän enemmän KPV:llä poissaoloja. Todella hyvin pallo vaihtaa omistajaa Nyberg. Ahlqvist. Mattila. Näin kierrättää oikeaan laitaan pallon. Aina Soja. Aina Soja. Ja näin etenee KPV:n hyökkäys, mutta päättyy sivuria heitoksi. Pari minuuttia vielä tätä ensimmäistä jaksoa ja KPV johtaa siis 1-0 1-0. Herttelin maalilla. Aina Soja nousee. Ja sitten Granlund. Tämä nappaa helposti. Viimeinen minuutti käynnissä ja varmasti GBK haluaa jotain vielä juonia maalin teoksi. Jää. Sama tulos kuin edellisessä kohtaamisessa perjantaina. Silloin KPV voitti 1-0. Nyberg tää hyvin rinnalla haltuun. Pistää palloa sitten eteenpäin sinne Hotakaiselle. Ja Hotakainen ei pääse vetoon. Häntä häiritään kovin. Tai rikota. Kulmalle kuitenkin mennään. Tässä Hotakainen. Aarna-Sofia Hotakainen. Kyllä Nybergiltä hyvä. Todella hyvä haltuunotto. Ja sitten maata pitkin vain palloa pystysuuntaan. Varteen otettava peluri siinä, numero 17. Ellen Ainaisoja. Pari kättä ylhäällä. Hyvin haastaa Ahlqvist sieltä tullut mukaan tämän erikoistilanteeseen omalta topparin paikaltaan. No niin, näin on ensimmäinen jakso pelattu. Ensimmäinen puoli tuntia ja 1-0 johdossa siirtyy KPV tuonne
auringon suojaan. Pidetään pieni tauko ja palataan ratkaisuhetkiin aivan tuota pikaa. Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola, we understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon. Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola, we understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon. Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola, we understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon. Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola. We understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon. Onks mä jo päällä? Mä oon jo päällä. Näin on pieni tauko vietetty ja kerrotaan tässä nyt sitten, miten kävi tuossa pronssiottelussa. Se meni liettualaisjoukkueelle se voitto. Ja se voitto oli 3-0 LBK:sta, Larsmo Wolfklubista, joten siellä on nyt pronssijoukkue jo selvinnyt. Mutta voittaja ja finaalin voittaja on vielä epävarma. KPV kuitenkin kiinni voitossa, mutta yhdellä maalilla tosiaan siinä puolitaival keskustelee kuvan ulkopuolelta Tuuli Holströmin kanssa ja varmaan tuttuja numero 9 ja 21 toisilleen siinä vähän ottavat kontaktia siinä toisensa kanssa. Kuuleeko hän tuonne kentälle asti, mitä mä puhun? No, todennäköisesti ei, koska meidän koppi on kyllä ihan suljettujen ikkunoiden takana. 1-0 johdossa siis mennään KPV:n johtaessa. Maalintekijä oli Pinja Hertteli 10 minuutin kohdalla. Isokoski taistelee itselleen siellä
väkisin pallo ja myöskin saa sen. Ja pääseekö vielä etenemään, taitaako, ei rikettä ainakaan tapahdu, joten ottelu saa jatkua ihan. GBK joutuu taas tähän heti alkuun ottamaan vastaan KPV-ryntäilyjä. Vaasalaino menettää pallon siinä, mutta GBK:lla on hyvin topparit kohdillaan siellä ja puolustus. Vapola lähtee vetämään, tykittää kuitenkin suoraan siihen jalkojen juurelle. Tässä on Nyberg ja sitten vielä GBK:nkin pelaaja. Vivi Granlund tekee avausta Haasalalle. Kivuria heitto KPV:lle tällä kertaa. Hanna Brandt. Heitto suuntaa, se on eteenpäin. Ja sitten menettää pallon sivurajasta yli. Yhdessä Holsterin kanssa. Ja taas sivuraja heitto KPV:lle. Hanna Brandt on tässä. Hanna Brandt ottaa tuonne keskisuuntaan tuon heiton, mutta GBK tulee katkoon. Kari eteenpäin ja puoli taivaalla. Petra puoli taivaalla ohittaa ensimmäisen haasteen ja pääseekö vetoon? Ei vielä, nyt on kyllä KPV:llä siinä kahden pelaajan toimesta kunnollinen häirintä puoli taivalta vastaan. Petra puoli taivaalla. Hyvä hyökkäyspään pelaaja myös siinä hänessä. Jenna Tunkkari oli tosiaan, joo mä muistin, että se oli Vihoja Kangas, joka oli erikoistilainen nainen, mutta sehän olikin Jenna Tunkkari. Tunkkarin valmiudesta käsi ylös. Sinne tulee takaviistoon, mutta putsataan ensimmäisenä KPV-toimesta tuo pallo pois. Ja näin saa pallon KPV sitten itselleen. Siellä on pelipallo haettavissa. Sen hakee sieltä itse Oona Mattila. Nyt on KPV:llä tämä hankalempi pääty, jossa pitää vähän itse aktiivisuutta hakea, että pitää hakea pallot. Vähän kauempaakin saattaa olla. Mattila viereen. Mattila saa uudestaan pallon. Kyllä on kaksi hyvää jalalla vahvasti pelaavaa maalivahtia. Tänään molemmista päistä löytyy kyllä hyvää osaamista. Haasala tulee katkoon. Vapola voittaa KPV:lle pallon. Aina Soja. Ja sitten KPV ja GBK. Nyt on taisteluhenkeä keskialueella. Vapola rauhoittaa tilanteen ja pelaa alaspäin. Nempa Kruunholmille. Mattila. GBK antaa prässiä puolestaan. Nyt Haakana. Sofia Haakana hakee. Sinne juoksupalloa Nyberille. Vilma Nyberg ei ehdi tähän, vaan GBK puolustaa hyvin tämän. Ja se on hoidettu alta aika yksikön. Sivuria heittoja. Nythän on tosiaan sunnuntai, joka tarkoittaa sitä, että Kokkola Cup viimeistä päivää eletään nyt tältä vuodelta. Onneksi vain tältä vuodelta. Aina Soja! Eikä tästä pallosta valmista tule. Siinä Holström saa jalkansa kyllä väliin, mutta pallo karkaa. Tunkkari. Ja sitten GBK taas etenee yhdessä siinä Vuotisen ja kumppaneiden kanssa, mutta ala kertaa vielä Granlundille. Haasala. Haasala ottaa tyhjät pois, puoli taivaalla. Saa pelattua vielä itselleen pallon pelattavaan suuntaan eli keskeen. KPV ottaa pelivälineestä hallun.
Papola. Möller. Hyvin löytyy sitä kapteeni Ainasoja keskiympyrän kohdilta. On kyllä hyvän näköistä pelailua KPV:llä. Pelaajat saavat liikutettua palloa kyllä täydelliseen tahtiin ja KPV etenee, mutta GBK ja Mua Boostrem saa pidettyä siinä selustansa puhtaana ja häirintä ei tuota tulosta. GBK Mulander on myös siellä 22 ja tällä kertaa saa taistella Nyberiä vastaan kovin boksissa. Haasala puoli taival. Hyvä tulee noutamaan aika alhaaltakin sieltä Haakana. Menee takaisin puolustustehtäviin. Isokoski. Papola ja Isokoski pyrkivät saamaan KPV:lle palloa keskialueella. Ja mukaan tulee myöskin numerolla 7 pelaava Ainasoja. Tuohon sitten, mutta GBK vasta hyökkäys lähtee käyntiin. Nopea sellainen, ei kuitenkaan ihan lähde vauhtiin. Steeman haastaa ja haastaa. Tilanteesta kuitenkin ottaa Nea Möller itselleen voiton. Boström Mua. Numero 4. Heittää. Ainasoja puolustushommissa. GBK pyrkii saamaan tässä itselleen nyt palloa hyökkäyspaikoilla. Ylikangasellakin on nyt kentällä tuossa numero 27 GBK-paidassa. Nyberg. Hakee hyvällä pallolla. Isokoskea. Isokoski etenee. Leikkaa siihen vähän enempi keskeen. Ja veto lähtee pienestä kulmasta etukulmaa kohden, mutta Vivi Granlund torjuu tämän. Ja nopea avaus laitaan Boostremille. Ja taas mennään GBK:n suuntaan. Pallo haltuun vain. Sieltä Saara Stenman. Pääseekö etenemään? Teeman. Tuo ei pääse ihan vielä irti sieltä. Boostrem. Ja KPV kestää tämän painetuksen. Oona Mattila etu nenässä siellä kestämässä tätä GBK:n pyrkimystä vetoon. Mattila. Haakana. Haakana. Hanna Brandt Haakana. Papola. Myöskin hyvää juoksua tekee sieltä Holström. Holström täyteen vauhtiin. Milloin tulee paitsi jo. Ei vaan käy sivurajasta yli. Joo, niin siinä tulee käymään. Hyvä juoksu tuuli Holströmiltä. Miettelijänä tässä katsotaan, miten käy. Puoli taival ottaa. Väkisin siinä yrittää palloa saada. Ainasoja kuitenkin vetää pidemmän korren. Möller. Ja nyt puoli taival makaa kentän pinnassa. Petra puoli taival. Saa jonkinlaista osumaa kasvoihinsa. Tilannetta käy tarkistamassa Enni Isosaari ja puolitaivaan menee vaihtoon. Sieltä löytyy heti vaihtopelaaja. Puolitaiva saa jonkinlaista osumaa kasvoihinsa ja vaihtopelaaja on jo heti valmiina tulemaan. Kukas muu se onkaan sitten kuin Luvisa Lilrank. Lilrank juurikin nyt numero 2 tulee tuon puolitaivalla vaihtoon. Lilrank. Ainasoja.
ja alaspäin Bradille. Kruunholm taistelee itselleen pallon, myöskin sen saa. KPK kuitenkin varastaa pelivälineen KPV:ltä. Saman Teemu tekee vapolla, mutta rike tapahtuu, joten vapari KPK:lle. Tiukka ja jännä taistelu tämä on. 1-0 vasta tilanne. Ja noin 20 minuuttia vielä peliaikaa. Kuuleekohan täältä tuonne kentälle, koska tuomari katsoi kelloa tuossa julkisessa noin tuonne. KPV nopea vastahyökkäystä tehtailee. Hyvin tulee kuitenkin katkoon. KPK Noora Westman. Hanna Brandt. Kuvissa siellä. Hienot maalaukset kasvoilla. On vihreää ja valkoista. Ja Brandt. Uudestaan tehtäviin. Katsotaan mistä löytyy heitto. Väylä. Jaha, nyt on tullut taas Hertteli kentälle. Maalintekijä Pini ja Hertteli on tullut kentälle. Aina soja. Tulee tähän Hotakainenkin, mutta GBK nappaa pallon. Ei pitkään kuitenkaan sitä saa pidettyä. Vapola tekee pienen kunniakierroksen ja sitten jatkaa laitaan numerolle 19 ja Möller. Aina soja. Ja GBK:n puolustus on ensimmäisenä pallossa. Todella paljon tasottunut tässä ottelu koko ajan ja GBK:kin pääsee välillä hallinnoimaan. Boström heittämään. Tunkkari ja eteenpäin. Ja GBK saa sivurajaa heiton Steeman siellä. Etenee taas muutaman askelin lähemmäksi maalintekopaikkoja. Muuva Boström. Katsotaan pääseekö GBK tästä. Ei pääse vaan KPV ottaa pelivälineen, mutta vain hetkeksi. Hertteli saa pallon. Nyt on Pinja Hertteli ja Hotakainen myöskin juoksee sitä linjan väliin. GBK katkoon aina soja. Ja taistelu jatkuu ja vääntö jatkuu myöskin. Vapari nopea sellainen. Nyt on Hotakainen boksissa, mutta niin on myöskin Granlund. Upeasti tulee Viivi Granlund tähän tilanteeseen ja ottaa pallon ennen maaliin menoa. Hotakainen on nopeasti paikalla. KPV pelasi tosi nopean vaparin tuosta. Taas pääsee Hotakainen karkuun. Karkumatka päättyy kuitenkin vähän nopeammin, mitä ajatteli. Hyvin Mulander puolustaa. Ja puolustaa vielä lisääkin sitten Uotinen. GBK on kyllä välillä vähän. Jaha, nyt lähtee sitten kannattajajoukot mukaan. Haluaa GBK:n maalia totta kai tässä kotiyleisön kannattajat, että vieläkin tahdisemmaksi menisi. Rankkarit sitten, jos tasatilanteeseen ottelu päättyy, mutta siihen on vielä matkaa. Oona Mattilan maali on edelleen koskematon. Boström tässä luustaa hyvin. Puolenvaihto olisi paikallaan ja se myös tapahtuu ainakin siihen keskustaan enempi. Ja nyt vauhtiin pääsee GBK Stemman. Stemman. Boström nousee mukaan. Niin KPV puolustaa tämän. Ja lisää palloja sinne kohti maalia vain. Lähetetään. On kaksi vaarallista hyökkääjää siellä, kun on Hertteli ja Hotakainen. Hertteli pääsee karkuun. Pinja Hertteli ja Hotakainen on mukana myös. Hertteli keskittää. Hotakainen ilmestyy paikalle. Ja sitten iskee siihen Granlund ja GBK. Kannattajat hurraavat. Hurraavat totta kai myös KPV:n tästä hienosta suorituksesta.
Ja näin GBK tulee nopeasti vastaan. Novakola pääsee ensimmäisenä tähän palloon. Holström. Lilrank ei saa pidettyä palloa. Kentällä joten Simuraja heitto KPV:lle ja tuttuun tapaan Brandt tulee heittämään. Hanna Brandt. Mihin se pallo oikein meni? Pallo on kyllä taitaa olla paikalla, mutta uusi pelaaja tulee kentälle. Hanna Brandt menee vaihtoon. Joo. KPV vaihtaa. Möller tulee mieluummin tuohon heittämään ja Brandt pääsee vaihtoon. Menee täältä toiselta puolelta suoraan vaihtoon. Möller. Se heittopaikka. Ja nyt tulee sitten varoitus ajan pellusta. Tuomari haluaa vielä tuon merkinnän laittaa varoitus ajan pellusta. Möller ehti justiin kentälle saapua, kun keltainen kortti jo heilahtaa. Möller heittää. Vapola. Möller uudestaan. Hertteliä haetaan. Hertteli myös pallon saa. Ja sitten vapaari tuosta Hertteli rikkoo. Yleisö ei ole samaa mieltä. Granlund tulee tähän. Ja Möller taas sivuria heittoa. Nyt varmasti pistää enempi vauhtia kuin äsken, ettei enää toista varoitusta tule. Möller. Lilrank ja kumppanit puolustaa nopeasti siinä nyt palloa pois, kun KPV pistää prässiä. Ja Hertteli tulee taas. Ai ai ai, minkälaista on, kun Hertteli on kentällä. On välitön, alati välitön paineistus tulee, kun Vinja Hertteli on päässyt kentälle. Möller heittämään. KPV vaihtaa ja GBK vaihtaa samalla. Tuplavaihdon. Ja Möller on taas pelaaja, joka joutuu pitää palloa tässä tauon aikana. Vähän polttelee ehkä kädessä, koska se on se yksi varoitus jo alla. Vapola. Vapola vähän revitään kyllä paidasta, mutta sitä ei nyt huomata. Hyvin Vapola kuitenkin pitää. Ja nyt se tulee se varoitus. Siinä on jo muutaman kerran roikkui paidassa. Hyvästä paikasta vapaa potku KPV:lle ja aina soja pallon taakse. Joukkueet on kannatettu kyllä hyvin. Aina Sojan pallo tulee boksiin. Ja sitten veto suoraan sitä Vapola. Saa vetopaikan, mutta menee ohi. Maalista ja ylikin. Ja Viivi Granlund tulee avaamaan peliä. Aina Sojalla on kyllä todella hyviä vapareita. Ja siinä Vapolan pyrkimys. Viimeinen kymppi on käynnistynyt, ihan kohta käynnistyy. Suurea heitto KPV:lle. Vilja Ojala. Tää GBK tulee suoraan katkoa. Aina Soja ei menetä palloa, pitää pintansa. Ja saa uudestaan pallon. Tekään tämä jo hyökkäys suuntaan. Lilrank tulee hyvin väliin. Huhtala saa palloa mukaansa. Holström sinne Hotakaiselle. Pitkää palloa. Hotakainen ehtii tilanteeseen. Ei ehdi kuitenkaan. Ja maalipotkulla mennään seuraavaan tilanteeseen.
Ainasoja. KPV saa rakennella siinä hyökkäys kuitenkin tuntumassa, mutta GBK tulee nyt katkoon. Ja rike tapahtuu. Aukvist rikkoo ja GBK saa nyt paparin. Tästä paikasta. Hyvästä paikasta. No hyvästä paikasta saa ainakin rauhan nyt itselleen hieman. Ei nyt ihan maailman paras paikkaa, mutta saa rauhan tosta ainakin itselleen. Vielä saa tilanteen sitten jatkumaankin GBK, mutta siellä kärjessä nyt on vähän hiljaista GBK:n puolella. Mattila saa prässiä vastaansa. Tuikkanen tulee haastamaan. KPV hyökkää tällä kertaa. Ja nyt on paitsi, jossa sitten Hertteli on nopea kyllä. Finja Hertteli liian nopea tähän tilanteeseen nähden. Granlund. GBK lähtee taas uuteen nousuun. Pallo tulee ensimmäisenä. Pääsee, ei ole, nytkin on paitsiossa. On vähän liikaa nyt virtaa Pinja Hertteleissä. En ihmettelisi, jos tämän numero 10 Pinja Hertelin toinen laji olisi pikajuoksu tai siihen vastaavaa. Kari pistää hyvän pallon, mutta Oona Mattila on ensimmäisenä tilanteessa. Ainasoja. Holström. Hyvän pallon Hotakaiselle. Hotakainen etenee. Ja saa vielä vaikeasta paikasta aikaiseksi vedon, jonka nappaa Viivi Granlund. Granlund avaa. Pinottaa kyllä pallon haltuun KPV. Numero 13 tuossa Möller. Linja Hertteli on taas boksissa, niin on nyt Boström ja menee sivura. Ei vaan tuosta päädystä yli sivuverkkoon. Ja GBK joutuu taas puolustustehtäviin kulmatilanteessa. Nyt tulee iso vaihto GBK:lta. 4 kappaletta vaihtoon samaan aikaisesti. Mutta GBK halunnut vähän tuoretta jalkaa tähän ottamaan vastaan tämän erikoistilanteen. Kapteeni Ellen Ainasoja. Pelaa lyhyenä Finja Hertelille ja veto lähtee. Granlund kestää. Kestää kyllä upeaan tahtiin näitä vetoja. Ja yleisö hurraa. Siinä on maalintekijä Finja Hertteli. Seuraava kulma. Ainasoja lähettää pallon matkaan. Granlund nyrkkeilee. Pallo kimpoaa sinne. Isokoski käy noutamassa. Tekee Beko, antaa prässiä. Ja myöskin rikettä antaa tuossa tilanteessa. Kuulette varmasti, siellä on ihan kunnon kannatus päällä tällä hetkellä. Samoja lauluja, joita lauletaan tuolla ihan KPV:n ykkösten miesten pelissä. Nyt ottaa kosketuksen käteen sitten Pinja Hertelillä, kun pomppaa. Ehkä, no, Suomi on nähty. Se otti käteen ja näin. Ei muuta. Ei kommentoita vaan, mutta se ehkä vähän pomppasi kuitenkin. Granlund. Suuri sinne laitaan puoli taivaalle. Saa itselleen vielä pelattua eteenpäin, mutta KPV on tilanteen alla ja edellä. Ja sitten GBK-kannattajahuudot lähtevät, kun viimeinen vitonen on jo käynnistynyt pitkästikin aikaa. 4
minuuttia vielä. Armon aika, KPV johtaa edelleen sillä yhdellä nopealla maalilla, joka tuli 10 minuutin kohdalla. Täällä on JBK-kannattajat vastaan KPV-kannattajat. Hertteli ei saa tästä palloa mukaansa. Hyvin pitää ja suojaa palloa Sani Ojala. Jotenkin tässä toivoisi jopa vielä rankkarit kisaa, koska sen verran on kyllä tasainen kamppailu. Ojala. Puoli taivaalla. Vähän yksin jää sinne. Hyökkäys suuntaan. KPV:llä on aina ehkä vähän vahvemmat. Ovat kärjet tuolla sijoitettuna paikalle. JBK:lta joutuu enempi hakemaan matalalta palloa. JBK:lle kuitenkin tämä pallo ja vapari. Rem lähettää pallon Vapola ensimmäisellä tilanteessa. Vapola kuitenkin voittaa itselleen pallon Ojala. Ja sitten numero 99 Elmi Ylikangas vetää kaukaa. Joona Mattila tässä rauhassa avaa vieleensä Haakanalle. Aina soja. Hotakainen. Aina soja. Ja sieltä irtoaa numero 10 Pinja Hertteli ja saakin itselleen pallon. Kyllä oikeaoppisesti tekee tuon juoksuun eikä rikettä. Että ylös ulos ja lenkille ja sitten tulee torjunta. Hieno torjunta Viivi Granlundilta taas kerran. Ja Granlund avaa. Huhtalalle. Huhtala etenee ja pelaa viereensä. Ylikankaalle, Ylikangas. Niemi on siellä myös. Kurjasta yli ja viimeinen kakkonen vielä, kunnes sitten Kokkola Cup on pelattuna näiden joukkueidenkin osalta. JBK:lle Sivureja heitto, pari minuuttia armon aikaa. Korkealta ja päädystä yli. Ei ole nyt KPV:llä kiirusta tässä. Ei tietenkään. 1-0 johtoasemassa ja kiinni kultamitalissa tässä tämän vuoden Kokkola-turnauksessa. Väliin tulee kuitenkin hyvin Kjellström. Kuuström. Nyt olisi siinä Huhtalalle paikka, lähtee jo etsimään vetopaikkaa, mutta KPV ottaa kovemman juoksun tässä ja lähtee pallon kanssa Haakana. Hertteli nappaa pallon röyhkeästi sieltä ja näin Pirja Hertteli tekee maalin ja juhlat on jo pikkuhiljaa pedattuna KPV:lle. Pirja Hertteli maalin tekijänä tässä näin. On kyllä vahva tuon pallon käsittelyn kanssa. Pinja Hertteli. Ja ei ehdi tähän. Granlund on lähellä kyllä tuota torjuntaa, mutta sen verran kaukana vielä, että ei saa tassuja väliin. 2-0 ja ottelu loppuu aivan hetken kuluttua. Ja näin päättyy tämä B-tyttöjen finaali ja upea jännittävä finaali, joka lopulta päättyy Pinja Hertelin kahden maalin tehdessä niin 2-0 ja KPV voittaa tämän ottelun myös 2-0 ja voittaa kultaa tässä upeassa finaalissa. GBK taistelee hienosti ja ottaa hopeamitalit tästä turnauksesta. Jahas. Siellä saa sitten valmentaja vettä
niskaan ja myöskin pelaajat saa vettä niskaan kuvan ulkopuolelta. Juhlat ovat kyllä alkaneet täällä ja KPV oli tosiaan kova. Ei hävinnyt kertaakaan. Voittamaton. Ei kertaakaan hävinnyt näistä otteluista ja ansaitusti sitten kultamitalit kaulaan ripustamma, kunhan aika on sitten mitalijaon. Tässä pikkuhiljaa voidaan sulkea kamerat ja toivottaa kaikille oikein hyvää Kokkolakapin jatkoa pikkusilla kentillä ja joissakin muissakin saattaa vielä jotain pelejä olla, mutta täällä keskuskentällä suljemme valot ja pistämme ovet säppiin ja jatketaan sitten ensi vuonna, kun Kokkolakap taas pelataan. Kiitos kaikille seurasta. Hieno Kokkolakap-turnaus, iso turnaus tänä vuonna. Kiitos kaikille mukana olleille tavalla tai toisella. Pysykää terveenä ja nauttikaa jalkapallosta. Palataan ensi vuonna ainakin. Moro! Kokkolassa on aina ymmärretty, että avoimuus muita kohtaan on kehityksen edellytys. Että kaikki viisaus ei asu omissa nurkissa. Kokkola. Meillä on laajempi horisontti. I Karleby har man alltid förstått att öppenhet är en förutsättning för utveckling. Att all visdom inte finns på nära håll. Karleby. Vi har en bredare horisont. In Kokkola, we understand that not all wisdom exists in close proximity, that openness towards others is a prerequisite for any development. Kokkola. We have a broader horizon.